Moi! Se on Aser täällä taas YouTuben parissa. Kuten näette, me ollaan tossa kömmätin edessä. Ja pyörä millä mä ajelen, niin se on tässä. Tässä pyörässä oli ennen tarakka tässä. Kun siinä oli halennut tää lokaari, edellinen lokaari siis, niin ei sitä saanut muuten pois ottaa koko helvetiin tää takaa tämä mikä se oli, tarakka irti. Vähän vittu otin se irti ja lähdin polttamaan se saatana. Sen takia tässä on kaikki tällaista vitun ruostetta. Ja siitä se nimi tulee. Sen nimi on nimittäin vitun paskahelka. Nyt mennään tänne. Nyt me ollaan meikän kömmetissä. Täällä on kaikkea ruoanlehkuria, möykkäriä ja kaikkea. Ja se tässä on, millä mä ajelen tosi nopeasti ja kaikkea. Mikä me ollaan itse vaan rakennettu. Joka on ollut entinen ruoanleikkuri. Se on tässä. Hyvät joustot. Pomppii kyllä. Siis tässä on mönkiä keula. Ja siinä on vielä hyvätkin jouset tallella. Täällä on kaikki pitkiä kuljetuskärriä, tukkikärriä. Meni työnnettävä ruohonleikkuri. Ja mä tykkään tästä ajettavasta ruohonleikkurista sen takia, koska katsokaa miten paljon se kääntyy. Katsokaa mutta kaikkia vaihekeppiä. Ja noin. Vapaalle jälleen. Kaikkea tällaisen vanhaa leikkuria, mistä se on paskottunut reunat paskaksi. Siinä on toisen ruohonleikkurin tää leikkuuosa, mitä isä tällä hetkellä korjaa autotallissa. Ei tässä paljon mitään muuta ole, että meikäläisen nimi oli jälleen Asseria. Me todennäköisesti nähdään seuraavan videon parissa. En tiedä milloin se tulee tai milloin teen. Mä yritän tehdä noin kuukaudessa viimeistään yhden. Nyt tuossa, siis viimeistään kuukaudessa yksi. Ja tilatkaa ihmeessä mun toinen kanava, se on Halo Legend ja sen tää profiilikuva on Minecraft-skini. Kaikkea kirjat. Ja mun kaverin tää YouTube-kanavan nimi on tää Hilla Rouvinen. Tilatkaa sekin. Ne jotka katsotte minun videoitani. Ja kaikkea mukavaa. Se nimi oli jälleen kerran. Tois.